Jesse Vuorio, matolle yksi välittömästi. Jesse Vuorio taitaa siitä olla kävelemässä matolle yksi. Heikki Mansikkamäki ja Jukko Vainäällä. Ei tää on musta semifinaali. Hyvä Jesse! Thank you.
tukki. Ja niin lähden minun jotain tukki. Kari, 2 minuuttia! Onks toi nyt? Avautu painamalla ilmoittaa, että jotain edelleen vastaan. Kari, kamerilla on etu! Puolitoista jäljellä! Kari, puolitoista jäljellä on edun jäljessä! Pelkäs siis kun paskaneen, kun heti hän istuu. Thank you.